aloitti nyt ensimmäisen videon ja joo. Kantakaa katsomassa mun kanavalta siis eka, eli Viltsukin kanavalta. Siinä on periaatteessa eka osa tähän videoon, mutta mäkin kuvaan kyllä täältä vielä videoita. Joo. En tiedä, saatko mitään selvää. Täytyy sitten yrittää teille. Okei. Mennään vaan video pariin. Jos sai kanavan eilen, joten halutaan aika videossa nyt. Sen videon kuvakulma on vähän omituinen, mutta koska siinä on semmoinen ongelma, että siinä on ongelma, että sen näyttäminen on vähän erilailla siellä. Mutta me saatiin jotenkin tehtyä siihen jotain, eikä se jotenkin variantunut. Okei, mä alkaa olla aika iso tila tässä. Ei tää kyllä riitä. Mä pelastin sun timantti. Joo, ota mukaan tuonne ylös. Muista. Ei oo maksimista tätä yleensä. Joo, mut kun mä tiedän millä tavalla sen pystyy ehkä tekemään. Ja varmaan on niistä spekuloida. Mä teetään koista koska mä teetään kyllä makkarana. Ja käy sisälle. Mä tiedän kyllä, että tää on siinä on tekniikkaa. Okei. Mä tiedän tykkää saada. Mutta on tykkää saada. Jos mä tulen vaikka tekniikkaa, niin kuuluu. Mä haluan suojaa. Ja 5 kertaa. Ja kuka puhuu? Laga. Mä oon mitään niinku järkevääkään. Mun ääni ei oo kuulunut tän koko aikana. Vieläkään se jo. Kuuluuks tää nyt? Ei, mä laitan sen väärin. No niin, nyt mun ääni pitäis kuulua. Sori kun mulla ei vieläkään kuulunut tää ääni, niin mä toivottelen nyt tän kuuluis. Hei, mä sain kirjoihin, niin jee. Ja moi jakkaros, moi Ville. Mä sain ihan kirjoihin, niin haluatko niin? Mä en oo. Siitä saa myös ruokaa. No joo, hyvä joku idea. Pikki kyllä vähän kattaa. Hei, minne me yksi iso lehmä on kadonnut? Mä käytin just niinku puolistäkkiä vehnät ois kasvanut toi just tyhmä lehmä. Ei, kun joku... Mun tekee vaan mieli enemmän tappaa sut. Ei, kun siis teisiksi se... Mutta en mä siis tappaa. Nyt se kasvaa. Nyt jos minä saa sen kasvaa tosi nopeutta. Hyvin.
5. Niin se kasvaa. Mä olin tyhmä, kun mä annoin sille. Mennään nyt Netheriin. Tai jos käy ruokkimassa kanoi lehmät, sulla on varmaan sitä heinää. Eikö kyllä yhtään? Pakko sulla olla. Et sä muuten ole ihminen. Pelkästään ihmisillä on. Miksi säkin oot jo muuten Netherissä? Tai jo mun mielestä se ei oo hyvä, että oot Netherissä. Odottaa pahaa. Onko sä vaan kuollut kuitenkin? Esimerkiksi äskenkin oli täysin vahinko. Toisella hetää tässä. Mokka.